Tässä sun pikku videokamera. Mä käännän tän ja yritän ajaa tonne päätyyn, sit käännetään siellä sit Maijan kerran niinku läpi. Katsotaan kestääks tää ees semmoista reinausta. Nyt kuule jäi tällingit tässä vaiheessa. Niin. Niin tulee vähän ilmapalloja. Joo. Okei. Se ei oo kovin... Nyyskä se ei oo kovin iso. Lähetään.